Päivää kaikille ja kiitoksia järjestäjille kutsusta. Mä ajattelin, tai oikeastaan pyyntö oli se, että mun tarvii vaan esittää kysymyksiä ja niin poispäin. Sen takia mä en ole valmistellut mitään muuta kuin vasemmalta lonkalta nyt tärkeimpiä heittoja tähän alueeseen. Mutta taustaksi sen verran, että mä oon tosiaan tehnyt 20 vuotta tutkimusta varhaisten matemaattisten taitojen kehittymisestä, pitkittäistutkimusta ja interventiotutkimusta. Ja varhaiset on mulle, tarkoittaa 2-vuotiaasta tuonne kouluikään esi- ja alkuopetuksen loppuun ja niin poispäin. Sitten meillä on tutkimusta myös alakouluikäisten matemaattisten taitojen kehittymisestä ja tehty sinne kaikenlaisia opetuskokeiluja ja niin poispäin. Mutta tämä on mun tausta. Ja oikeastaan ihan ensimmäiseksi, jos mä saan pyytää teitä, että katsotte sitä pöytää teidän edessänne. Okei. Nyt ottakaa siitä lähin kaveri, jolle kerrotte, että mitä te näitte siinä pöydällä olevan, niin että te ette enää katso sitä pöytää. Kertokaa, mitä siinä pöydällä oli. Hyvä, riittää. Saatiin kiikkiin ne teidän ensimmäiset tärkeimmät asiat, mitä te mainitsitte. Ja nyt saisi nostaa käpälää ylös heti, kun jotain sellaista mainitsitte, mitä mä nyt sanon. Ensimmäinen asia. Mainitsiko teistä joku, että jotakin oli jonkin verran, eli lukumäärää, tarkkaa lukumäärää? Käpälä oikein ylös. No niin, muutamia. Hyvä. Tunnistiko joku, te varmaan identifioitte niitä kohteita sitten paljon enemmän siellä, että mitä siinä oli, eli mikä se identiteetti niiden tavaroiden suhteen oli. Joo, täällä on vähän nyt varovaista toi käpälän nosto. Toisen kysymys oli vähän epämääräinen. Oliko kysymys epämääräinen? Siis te kerroitte, että oliko siinä mukeja tai lautasia tai nimesitte kohteita. Okei, nyt mä osasin sanoa. Hyvä, okei. Mainitsiko joku jostain väristä jotakin? No niin, hyvä. Okei, tämä tästä. Jotkut teistä siis tuli sanoneeksi jonkun lukumäärän tuossa äsken, että pöydällä on vaikka, mun pöydällä tuossa, missä mä äsken istuin, oli muistaakseni 3 mukia. Ja tämä on se mun tutkimusalue ja oikeastaan meidän tutkimuslöytökin, ja se liittyy hyvin läheisesti varhaisiin matemaattisiin taitoihin. Ja siihen, että mikä meidän tutkimusten mukaan selittää sitä myöhempää osaamista. Eli mikä olisi niin kuin ehkä vähän parempi ennustaja kuin sitten vanhemmilta kyselty juttu. Mutta mennään siihen ihan kohta. Ehkä mä esitän muutamia ajatuksiani tästä tutkimuksesta ja tähän liittyen. Mun oli tosiaan vähän vaikea ajatella, että mistä tässä on kysymys, kun mä en tiennyt, että miten sitä oli mitattu tätä ennustajaa. Mutta nyt se selvisi, eli se oli 4. luokalla olevien oppilaiden vanhemmilta kysyttiin, että mitä ne lapset silloin aikaisemmin koulun tullessaan osasi. Kaikki meistä pystyy kuvittelemaan, että miten hyvin muistaa asioita, varsinkin jos sattuu olemaan useampi lapsi itsellä yhden lapsen osalta, että kuinka hyvin muistaa sen, että mitä just tarkalleen siinä iässä teki. Et siinä on aika paljon tämmöistä epävarmuustekijää. Et parempi tietenkin olisi se, että olisi pitkittäistutkimus, jossa on tutkittu lasten taitoja niin kuin esikouluiässä ja sitten katsottu, että mitä ne 4. luokalla esimerkiksi osaa. Ja mulla on ilo kertoa teille tämmöisestä tutkimuksesta, joka on ihan niin tuoretta, että lähti just arvioitavaksi lehteen, mutta meillä on 7-vuotiset pitkittäistutkimukset nyt, jossa on tutkittu lasten taitoja 5-vuotiaana ja katsottu sitten siitä tuonne 5. luokalle. Ja jotakin asioita, joitakin teemoja sieltä nousee ihan samalla tavalla kuin tästäkin, eli tässä käytettiin tämmöistä hyvinkin luovaa termiä kuin numerotaito, jota mä en ole hirveästi kuullut, mutta varhaiset matemaattiset taidot todellakin ennustaa, eli matemaattiset taidot ennustaa spesifisti matemaattisia taitoja sinne 5. luokalle tosi hyvin. Ja ihan jos mun pitäisi valita yksi tehtävä, että millä mä lähtisin pienen lapsen taitoja ennustelemaan, niin mä pyytäisin sitä lasta laskemaan niin pitkälle kuin se osaa tuossa 3-4-vuotiaana. Se on ihan käsittämättömän voimakas ennustaja sitten siihen, että miten hyvin ne jopa
jopa tuolla alakoulun lopussa osaa matemaattisia taitoja. Mutta yksi tai se toinen asia, mikä näyttää pitävän kutinsa aika kivasti, on tämä meidän SVON-tendenssi, eli tämä tendenssi kiinnittää huomiota spontaanisti lukumääriin, joista teillä näytti olevan vähän eroja siinä, että kuinka nyt tässä tehtävässä kiinnitittekö huomiota tarkkoihin lukumääriin vaiko ette, mutta niin on lapsillakin, ei siis huolta. Se, että miten helposti lapsi kiinnittää huomiota spontaanisti lukumääriin ympäristössään, on sellainen asia, mikä ennustaa myöhempää matemaattista osaamista sinne peruskoulun loppuun. Oikeastaan aika monta pientä matemaattista taitoa paremmin, mutta se ennustaa senkin jälkeen itsenäisesti matemaattisia taitoja myöhemmin, kun on lukujen luettelemistaito kontrolloitu, jonka mä sanoin, että on se ykköstekijä siinä aikaisemmin. Eli se, mitä tässä kohti nyt sit pitäisi tehdä, me tiedetään, että sellaiset lapset, jotka katselee maailmaa semmoisten, ne on niin kuin laskulasit, mutta ei semmoiset, millä mennään sille tälleen, vaan ne on semmoiset lasit, joita kun rupeaa katsomaan, kattokaa vaikka noita lamppuja tuossa. Kuinka monta niitä on? Tai kattokaa, miettikää, kuinka monta meitä on tässä huoneessa, tai kuinka moni meistä on naisia, kuinka moni meistä on miehiä. Sellaiset lapset, joiden matemaattiset taidot kehittyy varhaislapsuudessa tosi hienosti ja hyvin, tekee tällaista ihan spontaanisti itse, omintakeisesti. Ja mun pointti on nyt se, että kun kai tämän päivän tarkoitus on miettiä sitä, että mitä me nyt voitaisiin tehdä paremmin, mitä meidän pitäisi tehdä. Niin mun mielestä se asia, mitä meidän pitäisi tehdä, oli se, että me saataisiin paremmin ymmärrettä sitä, että miten lapset, niin kun, silloin kun niiden taidot kehittyy normaalisti ja hyvin ja optimaalisesti, niin minkälaisia asioita ne lapset itse tekee omassa arjessaan ja elämässään. Yksi tällainen asia on se, että miten paljon he kiinnittää, miten matemaattisiin piirteisiin he kiinnittää huomiota niin kun pikkulapsena, mutta myös alakouluiässä. Tämä on sen takia tärkeä asia, että me ollaan tutkimuksissa, näissä interventiotutkimuksissa pystytty osoittaa se, että varhaiskasvattajat tuolla 2,5-3-vuotiaiden lastenryhmissä pystyy leikin älyttömän ihania lapsilähtöisten hauskojen ja kivojen tehtävien avulla ja eksplisiittisen ohjauksen avulla niin kuin lisäämään sitä pienen lapsen huomion kiinnittämistä tarkkoihin lukumäärin. Ja silloin pystytään ennaltaehkäisemään sitä taitoerojen revähtämistä, joka tapahtuu jo 3-4-vuotiaasta asti. Eli jos tässä esityksessä puhuttiin niin kuin alkumetreistä, niin mun mielestä me ollaan jo todella pitkällä tuolla, että me ollaan melkein jo niin kuin myöhäistä rypistellä, jos me aletaan miettimään, niin kuin milloin koulu alkaa, tai puhumattakaan neljännestä luokasta. Eli mun mielestä kaikista järkevintä olisi nyt meidän maassa satsata varhaiskasvattajien täydennyskoulutukseen ja varhaiskasvattajien tulevien sellaisten niin kuin matematiikan, matemaattisen ajattelun niin kuin tukemistaitojen kehittämiseen. Ja tähän me tarvitaan, siellä on Amerikoissa on tehty paljon tähän liittyvää tutkimusta ja menetelmiä ja niin poispäin, mutta ihan omaa kotikutostakin meininkiä. Meillä on valtavan isot erot varhaiskasvattajien keskuudessa siitä, että miten hyvin he osaa tukea varhaisia matemaattisia taitoja. Ja ihan, jos mennään nyt ihan kotipesään tuonne Turun yliopistoon, niin kyllä mä kauhulla olen huomannut, että miten vähän varhaiskasvatuksen, niin kuin tuolla lastentarhaopettajakoulutuksen puolella on matematiikan, niin kuin matemaattisen, varhaisen matemaattisen taidon niin kuin ihan teoriaa tai niin kuin sitä oppisisältöä siellä koulutuksessa. Elikkä voimakkaasti kannustaisin nyt ja toivoisin, että me tässä Suomen maassa saataisiin aikaiseksi se, että huomio matemaattisiin taitoihin jo paljon ennen kouluikää. Se on se, mitä meidän pitäisi nyt tehdä. Että tähän Teams-tulokseen, mikä täällä nyt sitten nähtiin, niin pystyttäisiin oikeasti vaikuttamaan. Et meillä on joitakin ihan loistavia oppimatskuja ja hyvin paljon sellaisia, jotka ei ole niin loistavia. Katson tästä tuolta siiviä tuossa noin, että on hyviäkin matskuja olemassa. Tässä oikeastaan kaikki. Kiitos, Minna.